Minä olen Aki ja tässä videossa esittelen tavan, jolla saat tarrakiinnitteiset koristeosat irrotettua autosi pinnoilta. Ja hommaan tarvitset siimaa tai hammaslankaa, kuten tässä on, liuotinainetta, esimerkiksi tärpättiä, sekä paperia. Ja aloitetaanpas irrotushomma. Ja irroittaminen tapahtuu siimaa tai hammaslankaa käyttäen. Ja hammaslankaa otetaan ensinnä tarpeeksi pitkä pätkä, jotta saat sen hyvästi kahden käden sormien ympäri. Ja tällä hammaslangalla sitten sahataan tuo merkin taustalla oleva tarraosa irti. Eli voidaan ottaa semmonen reilu pätkä lankaa, pistetään rasia pois. Eli tässä meillä on hammaslangan pätkä. Kierretään sitä vaikka kahden sormen ympäri, jotta saadaan semmonen hyvä ote. Sitten lähdetään merkin kulmasta liikkeelle, päästään tuonne tarron alle. Ja sillä ei periaatteessa nyt tässä vaiheessa on merkitystä, että saatko aivan auton pintaa vasten vai tätä merkin taustaa vasten. Koska se loppujämä, mitä jää autoon ja merkkiin kiinni, niin sitten saadaan poistettua kyllä jälkeenpäin. Eli tästä lähdetään sahaamaan merkkiä pitkin. Ei kannata käyttää hirveää voimaa, eli antaa tämän siiman tai hammaslangan tehdä se varsinainen leikkaustyö. Ja jos on ohuita merkkejä, niin kannattaa sitten seurata, ettei se merkki lähde taittumaan. Eli ohuissa kohdissa niin kannattaa mennä todella hitaasti ja tosiaan sillä sahaavalla menetelmällä, ettei revi sitten sitä merkkiä kappaleiksi. Näin kun edetään, niin tämä merkki pikkuhiljaa irtoilee. Ja kun käännellään vähän eri suuntiin sormia ja sahataan, niin päästään taas seuraavan mutkan taakse. Nyt ollaan jo puolivälissä merkkiä. Tästä kun jatketaan, voi ottaa halutessaan vaikka toisen otteen, eli alakautta ujuttaa tuon siiman sitten, niin saa helpommin tuon yläosan leikattua, mutta tästä se pikkuhiljaa irtoaa. Nytpä ollaankin sitten jo loppuvaiheessa. Näin saatiin kylkimerkki irroitettua, joka oli siis tarrakiinnitteisesti tuossa autossa kiinni. No niin, nyt kun muoviosa saatiin irrotettua autosta, niin jäljellä on sitten enää tämä puhdistusvaihe, eli pitäisi saada tämä autoon jäänyt liima tai tarra jäänyt pois autosta. Ja ensimmäisenä kannattaa ihan rapsia se pöly, mitä on kertynyt tuonne taustalle. Ja sitten kannattaa, jos siinä on paksusti tarraa, niin sitten voi saada ihan otteen. Siitä saa ihan revittyä tuon suurimman osan tarrasta. Ja tässä nyt auttaa se, että meillä on muovinen osa taustalla, josta me irrotetaan. Eli siinä vaiheessa, kun meillä on metallinen pinta, jossa tarra on kiinni, niin se ainakin kokemuksien mukaan niin tarttuu vähän tiukempaa. Riippuu tietenkin aina tarran laadusta ja materiaalista. Mutta ensin lähtisin ihan näin kynnellä ja varovasti sormella työntäen irroittelemaan, ikään kuin irrottelisi purkkaa tuosta auton pinnasta tai sinitarraa, eli sitäkin kun työntelee aikansa, niin se ikään kuin rullaa itsensä irti tuosta. Ja tässä on vielä toinen iso palanen, se saadaan myös vetämällä pois. Ja nyt tänne jää sitten reunoille vielä hieman tarraa. Tuossa on vielä yksi isompi palanen. En suosittelisi käyttämään mitään metallisia kaapimia, ruuvimesteleitä tai muuta. Se varsinkin maalipintaan ne tekee aika ikävää jälkeen. Sitten kun saadaan tuo suuri osa tarrasta pois, tuosta vielä noita loppuja, mitkä irtoaa, niin sitten voidaan käyttää tätä liuotinainetta. Eli nyt kun meillä näkyy vielä täällä tämä merkin haamu, ikään kuin siinä on pikkusen vielä sitä liimaa tuosta jäljellä, otamme paperia
Ja sitten tätä meidän liuotusainetta. Mulla on nyt ihan mineraalitärpättiä. Sitä levitämme paperiin. Eikä suoraan pinnalle, vaan kun levitetään paperiin, niin sitä ei tule sitten niin paljon kerralla tuohon pintaan. Paperi on kostutettu tärpätillä ja sillä hinkataan ihan tuo mahdollisimman pieni alue tuolta. Koitetaan saada juuri se merkin kokoinen alue käsiteltyä tällä. Ja tämä tärpätti tai liuotinaine alkaa sitten irrottaa tuota jäljellä olevaa liimaa, mitä on tuossa auton pinnassa. Tästä saadaan jo osa ihan tuolla pyyhkimällä irti, eli kun vaihdetaan paperista kuivaan kohti siivua, niin saadaan sitten tuota pyyhittyä nuo tarrajäämät pois. Ja kun sitä on hetken pyyhkinyt, niin tuo liima on sitten sen verran pehmeä, että se sitten irtoaa tällä ihan sormella tökkimällä. Ja sitten voidaan, jos ei liima irtoa, niin käyttää taas tätä paperin kosteaa osaa. Käydä vielä uudestaan läpi tuo merkin alusalue ja pahimmat kohdat. Ja tarpeeksi pitkällä hinkauksella sitten saadaan loputkin liimajäämät pois auton pinnoilta. Ja nyt sitten tämä meidän irrottamamme merkki voidaan joko maalata tai sitten jätetään pinta ihan näin, jos haluat sitten tämmöisen sileän siistin pinnan. Ja koska tässä työssä käytettiin liuotinaineita, niin suosittelen aina käyttämään suojavarusteita tämän aineen kanssa, koska liuotinaineet ovat haitallisia ihmisille. Ja myöskin autoon liuotinainetta kannattaa ensin testata hyvin pienelle alueelle, jotta selviää, että se ei varmasti vahingoita sitten meidän auton maalipintaa. Ja varsinkin jos tiedät, että työskentelemäsi alue on maalattu joskus jälkeenpäin vaikkapa spraymaalilla, niin välttäisin hyvin pitkälle liuotinaineiden käyttöä. Toivottavasti videosta oli sinulle apua ja nähdään taas seuraavalla kerralla. Moi!